Täällä on vähän pimeet. Näköjään aika rakeinen kuva. Verho on kiinni, mutta ei se nyt auta varmaan, vaikka se valo tulee sieltä takaa kiinni. Siihen tuli kaveri. Taas normi nukkumisasento siinä oksalla. Joo, juhannus tulossa. Tässä nyt ollaan aamukahvilla vaan. Tukkakin sekaisin ja kaikki hyvin. Juhannus. Sen jälkeen onkin melkein jo kesä loppu. Ei. No. Onpas tässä taas järkevä juttu. Onneksi tää voi pätkiä niin paljon kuin haluaa. Mutta... Ai. Ei oo kerinyt tanssimaan, tai ei se kerkeämisestä oo kiinni, vaan siitä kun lapset on nyt kotona, niin... Täällä nyt duunataan kaikkea muuta. Nyt täällä mahu tanssimaan. Eikä tee mieli mennä kellariin kesällä. Vaikka on ollut sateisiakin päiviä, niin ei se kellari oikein houkuta. Maalailu on tuossa harjoitellut merta tekemään. Ja jamit meni ihan hyvin. Suunnilleen ainakin. Ensin lauloin karaokea siellä toisella puolella ja hyvää äänenavausta. Sitten kävin siellä lauleskelemassa toisella puolella ja niin. Hyvä meno oli, eipä siinä. Mitäs tässä muuta? Ei tässä muuta ollut kuin maalausta ja kuntosali ja se pari kertaa viikkoa. En ole nyt sitä lisännyt ainakaan yhtään. Sielläkin on ollut porukkaa niin paljon, että ei ole oikein kuvia viitsinyt ottaa sitten. Tai videota. Mutta kunhan tässä nyt kelit paranee, niin sitten sieltä kyllä porukka vähenee. Anteeksi vaan, kun haukotut taukoja. Niin. Siitä on kyllä pitkä aika, kun tehnyt tanssivideota, mutta... Heti kun tulee hyvä sauma, niin sitten... Välillä salin jälkeenkin on jalat niin kipeät, niin ei tule kyllä mieleenkään ruveta tanssailemaan. Niin, eipä tässä sen ihmeitä. Yksi katti pitäisi leviä leikkuuseen tässä joku päivä. Täytyy nyt miettiä, että viittikö sitä 40 säästää, jos... Ja Viitasaarelle, mutta... Onhan sinne ajaminen. Tai siis ei edes 40, meneehän bensatkin siitä vielä pois. Niin, en tiedä kannattaako. Eli 30. Säästöähän se on sekin. Kun ei tässä ole muuta kuin aikaa. Joo. Mitäs vielä?
tuurissa käymään tuossa joku päivä. Mäkillä käydään kanssa. Jyväskylä-reissu. Ihan vaan keskussairaalan lenkki ja siihen vähän aikaa päivystymistä. Joo, ei tässä nyt ole jutun juonta. Mutta aamukahvi on hyvää. Kyllä se aamulla on niin hyvä aina, että huhhuh. Ja kissa on tuolla päällä nyt taas vaihteeksi. Noin se kieriskelee vaan. Joo, mutta hyvää kesän jatkoa ja hyvää juhannusta ja kaikkea. Kosketelkaa toisianne ja ajatelkaa hyviä ajatuksia toisista ja itsestänne.